Tänään esittelyssä Bikeworldissa myynnissä oleva Kawasaki Voyager 1700-kuutioinen matkakustami. – 136 newtonia, 75 heppaa, lähes 400 kilonen laite, mukavat analogiset mittarit bensalle, nopeudelle, kierroksille sekä lämpötilalle, ajotietokone, jossa kätevästi näkyy stereoiden volyymit, trippimittarit, jäljellä olevat ajokilometrit kyseisellä bensamäärällä. Täältä laitetaan cruise-kontrolli päälle, stereoiden volyymiä ja kanavia hallitaan täällä peukalolla. Ja kanavat näkyy tuossa alapuolella olevassa näytössä. Aika painava, mutta todella lepposa laite ajaa. Etuiskarit vaatisivat ehkä hiukan jämäkämpää otetta. Kaatumaraudat ja ABS-jarrut, joka jakaa pyörän jarrutusvoimaa molempiin pyöriin. Takana antenni ja kivasti kuljetustilaa. Täällä on paikka iPodille ja muille tarvikkeille. Löytyy täältä bokseista. Ja täältä kuljetustilaa. Tänne menee läppäri ja kokonainen reppu ihan kätevästi. Hintaa 18 900. Tällä yksilöllä on ajettu 9 tonnia. Runsaasti lisävarusteita myöskin saatavana. Tässä tämmönen pieni visiiri, tähän saa isomman tuulilasin sekä takapenkin selkänojat ja boksitkin taitaa olla varustelistalla. Lepposaa upea kulkua cruise-kontrollin avulla. Pystyy ajaa kilometrin verran ilman käsiä jopa. Tervetuloa tutustumaan.